No niin, nyt katsotaan. Volt, kärkiruku, Heikkilä ruutu 2, Graav, Carmen Graav, Neitokainen ruutu 3, Dubnitski, Koivula, Hassinen, Rajala, Valberi, Vasiljev, Hakala, siinä 10 parasta. Sitten Taskinen ruutuun 11, Kimi Tani ruutuun 12, Blanken ruutuun 13, Abrahamson 14, Laukkanen, Moipio, Väntti, Haapalainen, Vedenikov, Martikainen, siinä sitten 20 parasta. Emeli Törmänen siellä sitten, Nuorento, Hautamäki, kumppanit. Kaikki on valmiina. 34 minikuljettajaa A-finaaliin päivään ensimmäiseen finaaliin. Nyt jaetaan niitä pisteitä ja nyt jaetaan niitä palkintoja. Kuka se on? Onko se Ruben Volt, Heikkilä, Carmen? Katsotaan, siitä lähdetään. Heikkilä on ainoa suomalainen tässä kärkiporukassa, eli Suomen liput liahuu. Nyt lähtee Voltti kärkeen. Voltti kärkeen ja Carmen Graav siellä haastaa Heikkilä ja Heikkilä ottaa kakkospaikan itselleen. Ja Carmen Graav jää tuohon nyt kyllä kolmanneksi näköjään, että se Ruben Volt ottaa pikku kaulan siihen, mutta katsotaan mitä tuolla kolmekossa tapahtuu, kun siellä top 5:ssäkin vaihtuu paikat koko ajan ja taukoamatta. Ja täällä on neitokaista, vaikka mihinkään suuntaan piuhaa tulee kyllä tänne. Ja niin tämähän oli muuten itse asiassa se erä, jossa kohtaa nyt sitten Aleksi siirtyy tuohon matkustajaksi. Niin sanotusti, ja meikäläinen siirtyy tähän ohjaksi. Joo, mua jännittää tosi paljon. Tässä on Emeli Törmänen numero 44, oma sukulaispoikiakin voi sanoa tässä vaiheessa, ja nyt jännittää erittäin paljon, mitä siellä mennään. Ja nyt katsotaan se, että Voltti on kärjessä, Heikkilä tekee kyllä hirveän junan siihen. Siellä tulee 4 vierekkää, vaan 3K2 on vierekkää, tuommoinen salmiakki-kuviossa sieltä nyt lähdetään tulemaan. Sitten onko se Heikkilä, Graav, Dubnitski vai Aaron Koivula, kuka sieltä nyt tulee sitten toiseksi, kolmanneksi, ja kyllä se Ruben Volton, joka tätä vie, Heikkilä, Dubnitski, Rajala, Graav, Koivula, Vasile, Valpäri, Taskinen, Hassinen, siinä kympin kärki. Ja tämähän muuttuu, kun liikenne Lontoossa koko ajan tämä tilanne. Tiukka on vääntö siellä, katsokaa siellä, kun taistellaan sitten kakkospaikasta. Ruben Voltti pamauttelee siinä kilpailun nopeampia kierrosaikoja. Onko niin, että haluaa ratkaista tämän kilpailun ensimmäisellä kierroksilla? Tietää sen, että siellä on kauhea tilanne siellä tällä hetkellä takana. Dubnitski toisena, Heikkilä kolmantena. Huimaa on vääntö, todella huimaa, ja sitten tulee tämä huima letka tässä välissä. Ihan äsken ei kyllä tämmöistä vääntöä olla tuossa top 5, kun se nähty siellä, niin pitää niin monta autoa poikittain, rivittäin ja vierekkäin. Täällä menee joku, nyt on paha kolari. Nyt on paha kolari siinä pääsuoran päässä ja sinne autoja menee ja nyt katsotaan, siellä nuorukaiset nousee ylös ja kaikki sieltä autoista ylös tulee, mutta näytti kyllä todella pahalta. Ai, mitä tässä tapahtuu? Katsotaan nyt sitten, mitä tuomaristo sanoo tähän, koska siellä on autoja radalla. Kyllä, mutta sieltä pääsee, kaverit nousevat ylös ja liput liehuu ja yksi auto on tuolla nurmikolla ja homma toimii ja peli jatkuu niin sanotusti. Kyllä, näin se on. Sieltä vaan nyt sitten ylimääräiset pois radalta ja kuljettajat turvaan sieltä mahdollisimman keskelle tuota rataa, että mitään ei satu. Tässä samassa rytäkässä muuten itse asiassa tämä top 3 ja top 5 on jo erottunut, eli nyt sitten Ruben Volthan tätä johtaa tätä joukkoa. Dubnitski, Heikkilä, Koivula on tuossa nyt sitten hänen takanaan. Itse Dubnitski, Heikkilä on parivaljakkona siinä. Koivula, Valpäri on seuraava parivaljakko tuossa ja sitten tullaan taas tähän kuumaan rykelmään. Juuri tuossa itse asiassa kuvaaja Aleksin kanssa keskusteltiin tässä lounaan äärellä, että minkälainen buuki, mitä luulet, tuleeko kuuma finaali, kun mennään A-finaaleihin. Eli todella kuumalta tämä tuntuu tässä kohtaa. Kyllähän se näin on ja nyt katsotaan sitten, onko se niin, että tuohon rytäkään on jäänyt Rasmus Helli, Julia Vän, tiimi Suomelaa. Julia Vän ja Rasmus Helli on tällä hetkellä pois pelistä. Joni Heikkilä pomottaa kilpailun nopeamman kierrosajan siihen niin. Malliksi ja homma jatkuu. Seuraavana mennään nyt sitten tuohon Valpäri-Koivula-taisteluun tässä itse asiassa, koska Dubnitski Heikkilä on rauhoittanut oman tilanteensa. Nyt se, että Koivula haluaisi vielä Valpärin tuosta napsaista ja lähteekö siitä? Meneekö Koivula tuossa juuri ohi? Kyllä menee. Joo, kyllä se on Koivula, joka napsaisee tuosta nyt Valpärin, jos oikein silmäni näkevät tänne lennonjohtotorniin niin sanotusti. Ja kyllä se näin on. Koivula napsaisee Valpärin, Hakala ottaa Vasilevin päänahan siitä samalla samassa rytäkässä.
mielenkiintoinen taistelu siellä käydään. Nyt siellä on Koivulaa. Siellä on Valpäri ja siellä on Hakalaa. Nyt samassa rykelmässä. Katsopas Aleksi tuonne. Siellä on neljä kuljettajaa samassa ryhmässä. Taistelemassa ajavat rinta rinnan. Mikä on nyt lopputulos, kun tullaan tuohon toiselle sektorille? Possujuna on muodostelma tänään. Ruben Volt saa ajaa nyt sitten aivan omia menojaan tuossa, mutta taistelu käydään. Koivulla Valperi Hakala Vasilev porukassa. Siinä on semmoista possujunaa, että oksat pois omenapirkasta tässä kohtaa. Jännittävää kilpailua siinä käydään ja nyt katsotaan sitten, mitä tämä homma näyttää tuolla takana. Ja kovaa kamppailua siellä joka puolella rataa ja nyt on vaan ohi päästävä ja nopeasti. Kärjessä siellä paikat, tai tuossa keskivaiheella paikat vaihtuu ja tapellaan kyllä paikasta auringosta. Erittäin kovaa vääntöä siellä käydään ja nyt katsotaan sitten, että pääseekö, mahtuvatko kaikki kolme autoa, mennään rinnan tuolla taas takamutkassa ja kyllä siellä autoa pyörii tällä hetkellä, mutta kyllä kaikki tulee. Voi hyvänen aika. Ja kyllä pakko antaa iso käsi nyt Mikko Laineelle, joka kantaa tuolta kuljettajan pikku kolaripaikalta suoraan tähän eteen. Ei kun vaan sitten johtajan Raila Karin syleilyyn siitä, ei kun vaan kaveri tuonne ambulanssiin tarkistukseen. Mitä hätää hänellä ei varmasti sen suurimmin ole, mutta laitetaan se mies kuitenkin sinne sitten tarkistukseen ja katsotaan mikä on kupletin juoni. Mutta nyt mennään sitten tähän kuumaan ryhmään. Katsopa Saleski, kun nämä tulevat aivan possujunnan muodostelmasta täällä sinne. Ei paljon sunnuntaa Hesaria maho enää väliin. Mutta onko näin? Mitä olet mieltä nyt, kun olet seurannut tuossa nyt kuitenkin ne silmä kovana tätä tilannetta, että Dubnitski Heikkilä, mitä siinä tulee tapahtumaan? Mitä veikkaat? Sitä en tiedä. Voi olla, katsotaan, Heikkilä yrittää vääntää tästä Suomen lippuja liehuttaa tässä hommassa. Ja katsotaan, Heikkilä pamauttaa siinä kilpailun nopeamman kierrosajan juuri. Ja Heikkilä on saanut vähän homman päästä kiinni. Tämä kaksikko kolmikko on karannut ja siellä sitten muista sijoista käydään kyllä todella kuumaa kamppailua. Mielenkiintoinen taistelu käydään tässä kuumassa ryhmässä. Siinä on lähes 10 autoa nyt tuossa samassa rykelmässä. Jokainen haluaa tästä pisteet kotiin, varsinkin kun mennään kohta katseet laittamaan kohti Joensuun osakilpailua, joka on seuraava, niin tästä pitäisi nyt sitten pojot saada kotiin, kun taitaa Vasilevi olla tällä hetkellä se herrasmies, joka Mikko Taskisen tuosta haluaa ja lähtee sieltä polkemaan ohi. Painaa siitä Taskisen ohi. Kuittaako Taskinen takaisin? Ei, koska Vasilevi todella hyvännäköisesti paikkaa sieltä Taskisen ajolinjaa. Katsotaan nyt sitten, kumpi sieltä oikeasti tulee edellä, koska puskurissa kiinni siellä tällä hetkellä mennään. Aleksi ei meinaa pysyä täällä pöksyissä millään tavalla. Hiki valuu aikuisella miehellä täällä, kun nuoti olla. Siellä on jännittävät tilanteet joka puolella rataa. Siellä käy Carmen Graavit ja kumppanit huimaa taistella. Niin käy myös Emeli Törmänen numero 44. Hän yrittää sieltä Stina-Maria Nuorennosta ohjaa. Stina-Maria Nuorenta pitää hienosti siellä Törmästä takana. Eli joka puolella rataa on huima kamppailu. Dubniski siellä vääntää Heikkilän kanssa. Niin vääntää myös Hakala, Koivula, Taskinen, Vasiljev, Rajala. Nyt katsotaan, minkälainen finaali tästä tulee. 12 kierrosta matkaa maaliin ja nyt on sitten tilanne se, että nyt pitää lähteä tekemään niitä ratkaisuja. Jollakin alkaa tässä vaiheessa rengaspaineet toimimaan ja jollakin se ensimmäinen hyökkäys on vähän niin kuin hyökätty ja sen jälkeen ruvetaan puolustautumaan. Eli nyt katsotaan, tämä on se hetki, kun rupeaa niin sanotusti tilanteet vaihtumaan, eli taktiikat tulemaan esiin. Kova on kyllä kamppailu tässä koko radan mitalla. Täällä painetaan menemään. Antakaa pienet aplodit myöskin tietysti meidän pelastukselle. Petteri Railakari sieltä rohkeana miehenä kantaa kuljettajan turvaan. Kyllä kärki kolmikko on minun mielestä ratkaistu. Toisaalta 11 kierrosta on vielä matkaa taivaaseen niin sanotusti ja maaliin. Kuka sen paikan on itselleen ansainnut selviää myöhemmin, mutta kärki kolmikko tässä alkaa jo erottua. Nyt se kova taistelu käydään tuolla sijoituksella 5, 6, 7, 8 ja 9. Kuka sieltä on nyt sitten se ratkaiseva, kun positiot vaihtuu, eihän näitä kerkiä edes laskia, kuka menee kenenkin ohi ja missäkin kohtaa.
Dubniskilla on ihan selkeästi tuossa kakkospaikalla vauhti päällä tällä hetkellä, mikä tarkoittaa nyt sitä, että tästäkö lähdetään ajamaan kärkeä kiinni. Eli Ruben Voltti jo näyttää, että kohta tulee seuraa ja sen seuran nimi on Dubniski ja Suomen Joni Heikkilä. Nyt katsotaan, mitä tulee käymään tuolla kärjessä. Keskivaiheella taistellaan siellä kärjen takana, mutta Dubniski Heikkilä ottaa tällä hetkellä Ruben Volttia kiinni. No niin, katsotaan nyt sitten, mikä on tuo tilanne kärjessä. Ruben Volt ajaa tällä hetkellä 5.7.8.4.0 aikaa. Dubnitski on nopeampi. Volttia myöskin, no Joni Heikkilä on hiukan hitaampi, joten Dubnitski pystyy saamaan kiinni. Ja alkaa olla nyt siinä Ruben Voltin kannassa tällä hetkellä, kun 9 kierrosta on matkaa maaliin. Joten en tiedä nyt sitten, mikä siellä Ruben Voltin kypärän sisässä tällä hetkellä on buuki, mutta varsin mielenkiintoinen se on, koska hän on dominoinut tätä erää aivan alusta asti. Ja nyt ollaan sitten menossa jo pieneen ongelmaan, koska Dubnitski on kohta puskurissa kiinni. Mark Dubnitski painaa siinä kilpailun nopeimman kierrosajan siihen, ja nyt tarkoittaa se, että Dubnitski vastaa Ruben Voltti. Voltti kävi viime vuonna täällä ensimmäistä kertaa täällä Suomessa näyttelemässä vähän naamaansa, mutta nyt oli sitten täysi attakki päällä, koko sarja tulossa. Ensimmäinen kilpailu kärkipaikalla tällä hetkellä, mutta riittääkö se, koska Dubnitski on kaveri, joka oli viime vuonna erittäin hyvin myös mukana, ja numero 100, hän ajoi myös meikäläisen iiriksiin, eli silmien ja aivojen tuohon tajuntaan erittäin hienoilla kilpailua, mutta nyt on Dubnitski nostanut tasoa myös henkisesti, ja hän taistelee tämän kilpailun voitossa. Joni Heikkilä siellä seuraa tällä hetkellä. Nyt on Dubnitski lähtee iskemään. Nyt alkaa olla Dubnitski paikka iskeä, hän on nyt jo isku etäisyydellä, nyt on Ruben Voltilla. Hikikarpalo otsassa viimeistään, jos ei tätä ennen ole ollut, nimittäin olo alkaa käydä ahtaaksi. Nyt hyvät ihmiset, kannattaa seurata tuota kärkikaksikkoa tämän muun taistelun lomassa, koska siellä tapahtuu hetken kuluttua aivan varmasti. Siitä ei ole kyllä kahta sanaa. Missä kohtaa Dubnitski löytää nyt sitten pienen raon, tai missä kohtaa Voltilla herppaantuu ote ja se kuuluisa TDK? Nyt katsotaan, Voltti saa painetta Dubniskilta, katselee siellä taakse, ja Dubniskilla on uskomaton vauhti tällä hetkellä päässään, ja nyt sitten Voltti tietää sen, että kun matkaa on maaliin se, joo, tätä on 6 kierrosta vielä matkaa maaliin, niin nyt on Volt vastaan Dubniski. Raaka taistelu tästä tulee, ja katsotaan, missä kohtaa Dubniski sitten löytää sen paikan. Vai meinaako, onko tässä nyt se kuuluisa pehmitystaistelu menossa, mistä on aikaisemmin tänäkin viikonloppuna, täällä avausviikonlopussa puhuttu todella vahvasti. Eli pehmittääkö Dubnitski nyt sitten tuota Ruben Volttia tuossa tarpeeksi pitkään, että virhe tulee? Hyvin Ruben Volt ainakin paikkaa, eli kyllä siellä nyt on haku päällä niin sanotusti kuin virkavallalla tällä hetkellä Dubnitskillä. Eli hän haluaa nyt tuon ykköspaikan tuosta, haluaa lähteä karkuun, koska on Volttia selkeästi nopeampi. 20 nopeampi ihan reippahasti, joten nyt on sitten Dubnitskin paikka kohta ottaa sieltä Ruben Volt. Katsotaan, kuinka tässä käy. Oi, siellä Voltti Dubnitski ottaa, tekevät pieniä tuollaisia peippailuliikkeitä. Ja tästä lähdetään taistelemaan A-finaalin ykköspaikasta. Dubnitski on nähnyt oman mahdollisuutensa. Tästä tulee silmien eteen kakkosmutkaan. Mennään sinne niin, ja nyt katsotaan, onko Dubnitskin paikka loistaa. Kyllä. Meneekö siellä? Ei taida vielä ei mennä. Jännittävä taistelu ja oikein rilleri tästä saatiin. Pikkasen tuota kolaria tuohon alkuun ja pikku haaveria, mutta se ei haittaa mitään, se on sitä motorsporttia. Ja nyt mennään sitten sitä motorsporttia kiihkeen millään, kun katsotaan tuota kärkikaksikkoa. Siellä myöskin sijoituksilla 5, 6 ja 7 vaihtuu paikat. Taitaa olla Veeti Rajala vai Mikko Taskinen, kumpi tuossa nyt ohittaa kumman.
ihan tänne asti ei sitä nähdä, tullaan tuohon kohta kakkosektorille, josta nähdään sitten, että mitä tapahtuu. Ja keltaiset liput liehuu, ketkä siellä nyt sitten tällä kertaa on tuolla nurmikolla. Siellä tapahtuu siellä kakkosmutkan jälkeen. Nyt katsotaan siellä taulu kuntoon, onko Dubnik Heikkilä Akala kumppanit sieltä selvenneet. Kyllä sieltä kaveri tulee, mutta siellä nyt on tilanne päällä. Tilanne siellä on todellakin tällä hetkellä päällä ja niin myöskin on tuossa kärkikaksikossa. Dubnikski ei ole vielä löytänyt itselleen semmoista paikkaa, missä voisi iskeä. Tai sitten se kuuluu se pehmitystaistelu on tällä hetkellä nyt sitten täällä kärkikaksikossa käynnissä. Kun taas Joni Heikkilä voi varmistella kohta puoleen itselleen jo paikkaa, koska 5 kierrosta on enää matkaa. Hetkinen. Punainen lippu. Hetkinen, onko punainen lippu Kyllä. sieltä tulee? Kyllä, punainen lippu on punainen lippu tulee ja nyt katsotaan rauhassa kaikki sitten, ettei tapahdu mitään puskureiden osumisia ja muita. Kaikki näkee tämän tilanteen ja rauhassa. Punainen lippu tarkoittaa tosiaan sitä, että sitten joudutaan kilpailu keskeyttämään ja Kyllä. otetaan homma kasaan. Nyt toivotaan, että kaikki on kunnossa. Joo, jännityksellä nyt sitten odotetaan, mitä tässä seuraavaksi tapahtuu, mutta pieni hetki, hyvä yleisö ja kotikatsojat, siellä punainen lippu on nostettu, eli lähtö joudutaan keskeyttämään tässä kohtaa. Tehkää hyvät ihmiset siellä lähtöalueella tilaa, niin saadaan tuo ensiapu sieltä nyt sitten lauteille. Ambulanssin radalle ja saadaan apua tuon ensimmäiseen oikeaan mutkaan. Eli näin, heti draamaa saadaan tähän näin ja kovaa taistelua. Ja nyt keskeytetään siellä Rauli Kärki ottaa porukan kasaan ja laitetaan sitten autot rivistä. Monta kierrosta siihen jäi? 4 kierrosta taisi jäädä matkaa maaliin. Nyt katsotaan, että keskeytetäänkö kilpailu tähän vai jatketaanko vielä. Niin, eikö tällä lopputuloksella periaatteessa voida mennä sääntöjen puitteissa? Katsotaan tietysti, mitä kilpailujohto tästä asiassa päättää. Mennäänkö tällä vai lyödäänkö hanskat tiskiin vai jatketaanko vai mitäkö tehdään? Mielenkiintoista, mutta hyvä yleisö odotetaan siellä kotikatsomassa ja myöskin täällä varikolla pieni hetki, että saadaan tietoa nyt sitten, mitä tässä seuraavaksi tapahtuu. No niin, sieltä tuli tietoja. Kyllä se näin on, niin kuin Harin kanssa spekuloitiin. Eli ruutulippu on sitten, ja tämä kisa on tätä myöten taputeltu. A-finaali numero uno on sitten siinä, ja Ruben Volt on tämän lähdön voittaja. Eli tuon äskeisen kierroksen mukaan sitten varmasti lasketaan sitten nämä lähdöt. Eli ruutulippu, ja saadaan nämä miniluokan kuljettajat sieltä Park Fermeen alueelle, ja toivotaan, että siellä on kaikki kunnossa.
Joo, ja kerätään nuo autot pois tuolta radalta ja ruutulippu tosissaan heiluu, koska yli 75% erästä on ajettu, joten silloin voidaan ruutulippu heilauttaa ja mennään tällä. Näillä positioilla, oliko tämä nyt toisille hyvä ja toisille huono, niinhän se aina menee. Näin on, mutta oli tiukkaa kilvannaa ja harmi vaan siellä, että toivottavasti ei mitään vakavaa nyt ole sattunut. Siellä saadaan kaverit sieltä ensimmäisestä mutkasta mukaan kilpailuun ja homma toimii ja sen suurimmilta vahingoilta vältytään. Näin, miniluokan kuljettajat tekivät oman työnsä ja homma on sitä myöten selvä ja Voltti ja Dubniski kättelevät tuolla toisiaan tuolla takana ja erittäin hieno taistelu oli tällä kaksikolla kyllä silmien edessä ja Heikkilä palkinto pallille ja tässä on muuten se formaatti, että nyt jaetaan palkinnot saman tien. Kyllä, saman tien jaetaan palkinnot tuossa ja mennään sitten sen niiden asioiden kanssa niin sanotusti eteenpäin ja kohta katseet kohti tietysti junioreiden ensimmäistä A-finaa.